Hei, tässä on sellainen oikea väriilottelu. Halusin vähän leikitellä hauskoilla iloisilla väreillä ja siitä sitten syntynyt tämmöinen kalenteri tai albumi, joka on sitten koottu tuosta keskeltä ja laitettu, sidottu täältä nauhalla ja käytetty tätä yhtä paperia tässä kannessa. Sitten on laitettu nämä ihanat pampulat. Nämä oli just niin hyvän väriset, että ne oli niin kuin ehdottomasti tähän laitettava. Siihen on laitettu kakkupaperi ja sitten tähän on kakkupaperin taakse niin laitettu sitten tämmöinen nauha ja sitten suljettu tuohon rusettilla. Sitten on laitettu tietenkin perhosia tänne lentämään. Sitten tässä paperissa itsessä oli tämmöinen hauska piparkakkureuna, että ei tarvinnut sille tehdä mitään. Tähän tein sitten bannerin ja tuossa on tilaa siihen voi kirjoittaa. Tein tällaisen perhosen muotoisen täkin ja laitoin siihen nuo viivat ja sitten laitoin näihin aina tämmöisen blinkin koristeen. Tässä nyt perhosia aika paljon lentelee. Tähän laitoin vain tämmöisen välisivun. Tuolla on kukkaa ja tässä on tällaista iloista paperia. Täällä on paperikukkaa, tässä on banneri ja sitten täällä on kirjekuori, siinä on postimerkki ja sitten taas tähän on laitettu noihin nuo puolihelmet. Täällä on sitten sydän. Täältä löytyy sitten tämmönen täki. Tää on aika hauska. Hauska tää pieni kirjekuori. Ja tuolla on semmosia paperikukkia kanssa. Tähän on tehty täkitasku. Ja tässä on sitä samaa mitä on tuossa kannessa. Tästä kaksipuolista. Ja täällä on tehty tämmönen flappi. Eli tuossa on taas helmi, siihen voi kirjoittaa. Se on laitettu pakitteipillä kiinni. Ja sitten tuohon voi laittaa valokuva. Sitten tein tämmösiä origami rusetteja. Ja tietenkin laitoin ne sitten tähän, se on ihan hauska koristeena siinä. Ja vähän sitten pilotlikkuna siinä jokaisin. Tässä on banneri ja paperikukkaa. Taas tuohon laitettu tuo puolihelmet ja tietenkin perhosia ja ihanat värit. Täällä on sitten taas isompi täki. Ja tässä on sitten tällainen piparkakkureuna. Tähän on laitettu kakkupaperi ja sitten tämmöinen muistitarra tuohon. Ja siellä on kukka. Tässä on tämmöinen välilehti. Ja tässä on iloiset värit, että ihan tuo keskusta sama värinen, mikä on tässä tää paperi. Ja tässä on keskikohtakin. Ja tässä on taas sitten värejä käytetty tosi tosi paljon. Tehty banneri. Tässä on noita helmikoristeita. Tässä on vähän toisenlaista paperista tehty tää. Ja sielläkin on sitten nuo linglingit. Ja täällä sama tehty banneri, siihen voi kirjoittaa, tuohon laittaa kuvan ja tässä on sitten kans tämmöset linglingiä. Tähän on laitettu tämmönen väli sivu. Tässä on oikein kaunista mekimmällä paperista, se sopiva värinen kukka siihen. Tähän sivulle laitoin kakkupaperin.
Tuolla on muuten täki tässä. Voin näyttää. Siellä on tuossa täki. Ja tässä tosiaan niin on tehty kakkupaperi. Taas on tämmönen muistitarra. Ja sitten on taas tehty tämmönen origami rusetti. Ja täällä on kans sitten täki. Tää on musta nätti tää paperi. Kaunis. Ja täällä on banneri. Ja tähän laitoin vähän erikoiseen asentoon, eli tässä on periaatteessa tämä on banneri. Se on vähän toisessa asennossa. Tulee kynsiä, niin sitten siihen on laitettu tämmöiset kynsingit. Tähän voi kirjoittaa, laittaa kuvan tuonne. Samaten täällä. Takakanteen tein tällaisen bannerin ja sitten leikkasin tällaisen kukan, laitoin siihen ton paperikukan, että siinä on nappi ja täällä on sitten tilaa kirjoittaa. Ja tämä on tosi kaunis tämä paperi, on tämmöistä kimmalletta itsessään. Ja tämä oli vaan niin ihana tehdä siinä mielessä, kun sai käyttää ihaneja värejä ja värisiä papereita. Tämä oli tosi, tosi herkullinen. Kiitos, hei!